Jees, eli tästä sit saunaan. Yksi juttu tässä pitää tehdä ensiksi. Toimikohan tää nyt näin, että mä teen. Joo, kyllä se näköjään tallentaa vaikka. Jees. Eli näin. Yhteys on ainakin pysynyt päällä. Katsotaan yksi katsojakin on näköjään tullut lisää. LED-sauna. Teillä on jokseenkin lämmin. Ei vitsi tätä laitetta pitää tuolla sentään. Suihkutila on vähän tämmönen tylsä. Siellä on kylmä ja ravitseva olut.